Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Hei, Hyvä Häme-kampanjassa kesäkuun tavoitteet saavutettiin. Hyvä me. Ja eniten liikuttiin kesäkuussa Hämeenlinnassa ihan pikkusen paljon enemmän kuin Lahdessa. Eli nyt lähiympäristö Hämeenlinnan osalta Skarpakkaa ja Hämeenlinnan ohi heinäkuun aikana. Suositunta liikuntamuotoa jälleen kerran oli kävely, ulkona liikkuminen, mutta pyöräily nosti päätänsä, joten ei muuta kuin kypärä sopivasti kireälle, ei niin, että se kiristäisi liikaa päätä. Ja hyvällä reippaalla reissumielellä tutkimaan lähiympäristön liikunta-aktiviteetteja, muutenkin lähiympäristöä pyörällä. Ja no joo, helpottaisi tietenkin, jos pumppaisi nämä renkaatkin täyteen, mutta koska kaikki liike lasketaan, kaikki liike on vaikuttavaa, myös tämä pyörän työntäminen lasketaan osaksi Hyvä Häme-kampanjaa. Ei muuta kuin liikkua.